Taas kaikille, jotka siellä videota katseleepi. Sain herkkuja ja sitten mä haluaisin esittää nämä. Eka mä syön tällaisen. Ja niin tää pussi onkin tällainen. Oletko nähnyt? En mä ostilla. Tää on kyllä kirpeä. Ja kova. No, 5/5. Vois sanoa. Seuraavaa. Enää on tällainen. Mitäs tämä on? Tää on mun mielestä 5/4. Niin. Onks täällä muuta? Ei näköjään. Niin. Niin se oli 5/4, sanoinkohan mä ne. Niin, tässä oli tämmönen video. Laittakaa kommentteihin kaikkea. Ja mä esitän joskus sen mun tämän reitin, minne te pääsette ne kirjeet. Ja se tilatkaa ja tykätkää. Ja se on moi.